No niin, se on Sleikka täällä jälleen kerran hölisemässä teidän iloksi, suruksi ja kauhuksi. Ja meillä on seurassa tänään mitä kunnianhimoisin, siis kunnia-arvoisin vakiovieraamme kapteeni Keinänen. Milläs Keinänen tänään ollaan liikenteessä? Jälleen kerran se yksi kerta ei riitti, nyt pitää laittaa vielä lisää. No niin. Ja mä etukäteen pyydän anteeksi, että mun OBS on niin vammainen. Mä toivon, että tulevaisuuden rekordauksissa tää asettuu paikalleen. Mutta tosiaan viime kerralla oli semmonen ongelma ton mikin kanssa, että se otti liian herkästi. Nyt se on vähän tuolla kauempana, koska mä olen ostanut uuden headsetin. Yay for that! Siihen palo 60 ja nyt katsotaan onks tästä vehkeestä yhtään mihinkään. Kapu vetää Sevensisillä, milläs me vedetään tänään. Missä sä kulta olet? Löydä starteria täältä ollenkaan. Siinä. Ollaan erilainen nuori ja pelataan tällä starterilla, koska useimmat pelaa sillä ihan oikeilla leluilla. Toivottavasti tästä tulisi kapulle voitto, koska on se vähän tylsää katsoa, kun yksi mies hävii joka kerta. Se on niin kuin joka videolle, kun kuvataan kapua, niin se on melkein jo arvattavista, miten siinä käy. Toivottavasti Meri ei ole tänään niin tyyni. No, heitetään kaksi dekkiä. Mun näyttää ihan hyvältä. Siitä huolella, että mulla on vähän vähemmän grade 3 mun pakas. Ykköstä ei jää Dalle puhja ystävää etsimässä. Kapteeni Keinänen ja ykköstä etsimässä. No. Tällä mennään. Hyvät katset ristikää kätenä. Toivotaan, että tästä ei tuu semmonen perus sleikka laksäkkää ja asioita kaikkien tuurit. Mä sanon Tails. No elikkä minä aloitan. Hienoa. Aloitetaan Malikilla. Ja sit kato, kun kapu top dekkaa ykkösen. Anna kapu mennä. Sieltä se tuli! Yeah! Kyllä lähtee. Ei vitus lähe, kun sulla on nulli. Vitu homo. Joo, se on ihan söpö. Plus sillä on vihreät hiukset. Jei. Let's go. Ooh, tough guy. Sinä olet onnekas, ei kun hetkinen, kaverilta puuttuu se yksi grade. Sinä olet onnekas. Kyllä Sleikka, juuri näin. Slash shady. Justapa korki. No joo, anna tulla. Heppa! No, tämä on valitettavaa. Hyvä kun selostat siellä, saatana.
Jos pysyt ai se on se sun ongelma. Mä näytän sulle ongelman. Toi jo. Mä nyt en sun kanssa armoa tunne. Woo! Okei. Eka. Ei mitään. Toka. Critical. Oh. Too bad. Nimenomaan. Kapu pääsee straidaamaan ekana. Opetapatajaa! Joo, pistä se sinne. Pistä se, ei mua ei haittaa ollenkaan. Ei. Okei. Joo. 11 funkkiin. En mä ole näin helppoja. Hei. Oi ei. Joo, no guard. Oi kuinka paljon kolmosia. Apuu. Sä olet kusipä jo 3. polovessa. Kaada. Joo, näin mä oletin, että sama. No niin, sulla on 3 damakea, kädessä on 2 kolmosta. Meikä pääsee straidaamaan. Arvaaks kukaan katsois mikä on tulos? Arvaako Kapu mikä on tulos? No mikäköhän se on? Altiel! Ja tuliko yllätyksenä? Käytämme Gavraelin oman kyvyn tai jälleen kerran paindaamme sen 3. Sieltä tulee tollanen. Ja se taitaa tulla itse asiassa kentälle. Miksei? Pystääs ton kanssa kentälle. Ja Broken Heartti saa 2 donaa. Ja Vänkki saa kans 2 donaa. Ja Altialin oma kyky. Counter Blast 1. Soul Blast. Menen nyt vaikka. Hiilataan 1. Hiilataan toi ja damage check. No. Mene nyt jumalauta sinne. Ei tullut mitään, ei se mitään. Plus 2 tonnia ja plus 2 tonnia. 2 tonnia! Plus 2 tonnia ja plus 2 tonnia ja sitten on niinku 2 tonnia ja sitten meillä on 2 tonnia. Haluanko mä tehdä ton? Haluanko mä käyttää ton mun Turielin just nyt? Turiel! Periaatteessa mä haluaisin, kun mä saisin lisää voimaa. Mut sit taas toisaalta
Sillä on punio nimenomaan. Toisaalta tämä käsikortti, mikä mulla tällä hetkellä on, niin on semmonen, mitä mä en haluaisi nyt vielä heittää. Siltä varoa, että sä selviit tämän vuoron. Ja todennäköisesti sä selviit, koska sulla on 2 interceptoria ja 3 makeata käsikorttia, jotka pystyy puolustamaan sua. Sulla on 2 kolmosta, mitä mä muistelisin. No perkele, katsotaan. No perkele! No milloin tämä olisi verinen kirves? Sieltä se vetää se Malikin kyky. Mä hiilaan 1 ja diilaan itselleni 1. Voit sä nyt mennä oikeesti sinne? Ei tullu mitään. Plus 2 tonnia. Plus 2 tonnia. Sitten lähdetään vänkiläliikenteeseen. No guard! Eka stand triggeri. Kaikki tolle Broken Heartille. Toinen. Ei mitään. 3. Stand trigger! No. Jaa! Ei, Kapu ei ihan kuollut tänä yönä. Hyvä, 3-2. Joo. Ai niin, mä taisin unohtaa kääntää Altialille ton toisen Altialin. Ai, sleikkaa, ai. Ai. Meidän liikajuutkella olisi jotain sanottavaa. Ai. Okei, ehkä mä lopetan. Kokeilen. Onko se rakastettu? On rakastettu. Okei, on rakastettu. Not bad. Kolme yksi, Otetaan. Kavrailin kyky ja ton toisen kaverin kyky. Näin. Lol. Enkä vitussakaan ymmärrä sua, mutta no toivoa, että sä nostat tuplakritin. Anna tulla. No niin sekin saa poweria aivan. Nyt vaan 2 tonnia. No guard. Ja sitten mä saan toveri vielä.
Niin ensinnäkin mä en ymmärrä kapusua, en niinku millään. Ootas mun matikkapäivästä on 8 tonnia lisää, eikö se oo? Eli 8, 4, 12. Samoin tolle 12. Ja tolle on vaan 6. Ei. Ses mun. Suriel. Ei se mä nyt tee vihaakse sua. Katsotaan pakan päällimmäinen. No joo, okei. Okay. Antaa se olla pakan päällä, niin sieltä se tulee tonne. Ja efektillä vaikka plus 5 tonnia tuolla vänkillä. Niin, et sillä olisi mitään väliä. Sitten! Jos mä en top dekkaa, mä taidan hävitä. Joo, en top dekan. GG Kapu voitti tän. Otetaanpa uusi rekordaus. Eiku. Kapu pitää hävitä. No, katsotaan mitä tästä tulee. Paitsi et, pitäisikö mun käyttää sieltä varalta, että mä saan vielä yhden vuoron. Toi souli. Laitetaan toi. Mihin? Mihin? Vittu diski persees. Sit korttimini Damagesonalle Broken Heartin kyky. Ja Gavrailin kyky. Ja en tiedä miksi mä laitoin ton, mutta okei. No niin sekin saapui aivan hyvä juttu. No. Lähdetään tökkiin. Sitten Surgeri Angelin kyky. Se lähtee takas pakkaan. Suflataan pakka. Tehdään damage checki. Voit sen mennä oikeesti sinne damagelle. Noin. Kyvyt aktivoituu. Plus 4K plus 4K. Missäs helvetissä mun triggerit on? No, 19 plus 2 tonnia siis. Plus 4, joo. Joo, löydä vänkki. Okei. Eka. Kysymys kuuluu, onko mulla munaa vai? Mä tiedän, että mä häviän tän, joten mulla on munaa! Mulla on munaa! Hyvät katsojat, sleikalla on munaa. Jos tää on triggeri. Hop! Oi! Ja heal. Oi!
Tukku sipää, kapu kuolee! Ei! Monta hiiliä! Monta hiiliä sulla on mennyt? Oi vittu, jos kapu voittaa tää. Mä vaihdan mielipidettä, mä en halua, että kapu voittaa tätä. Nice, nice. So epic. Saatana. Ei jumalauta. Ei mä kapu vannon, jos mä voitan tän. Mä kapu vannon. Niin kuin aina. Get the hold of yourself, Captain. Joo, sinne menee slash shade, GG. Melkein tekis mieli ottaa. Mut nää. 20. Yksi ottelee 2 slash shadea. Okei. Ja kyvyt aktivoituvat. Eli plus 4 tonnia. Plus 4 tonnia. Plus 2 tonnia. Kolmekymmentäseitsemän. Nää, luotaan. Nice. Kaksi kolme. Toi toinen lyö 27. Tosta mä saan sen 4 tonnia, eli se 9. Ja ootas, mun täytyy laskea 9. Sitten mä en osaa laskea, mä olen pahoillani katsojat. Ja sitten 30, jos riittää tohon, mut sit mä saan, tulee 9. Onko siis, niin siis. En mä osaa laskea, ihan sama. Mennään täällä. G-card. Surielien kyky. Paindetaan pakan päällimmäinen. Se saa mennä pakan pohjalle. Hiilataan. Ja diilataan yksi damage. Critical trigger, kato. Tolle voimat. 4 tonnia voimaa tästä. Ja 4 tonnia voimaa tästä. Yhteensä. Ja nyt, joo, toi riittää. Onko 7, eli intercepti riittää jo hyvä.
Jesus! Oikeesti. Herra isä. Noniin. Saat kultaa myöhässä. No, ei se mitään. Stridata. Ja koska mulla on counterblastia, niin mä voin helposti tehdä tän näin. Black Seraph Gavrail. Totta kai, koska mä voin tehdä. Counterblast. Katsotaan taas 3 pakan päältä. Tämä sopii mulle oikein hyvin. Pistäis toi Surgery Angeli tonne. Ja kutsutaan Surgery Angeli, kutsutaan se vaikka tonne. Aivan +2. Sitten me kutsutaan ei tuukkaan pöytä. Sitten Gavraili oma kyky, eli Counterblast. Pistään Kirahvi sieltä ylöspäin. Ja nyt mä saan kyvyn, että kun Battlefaceillä mulla menee kortti damages, mä valitsen 2 unittia, niin saa 2 tonnia voimaa. Noniin! Joo, ja rescue 2. No niin, Kapu. Oot sä valmiin vähän rescue-tsekkaamaan? Niinpä niin. Niinpä niin. Joo. Counterblast 1. Surgery Angeli menee takas. Mitä vittu? Takas pakkaan. Shufflataan. Hiilataan 1. Ja diilataan 1. Vittu, se tuli critical trick. No huhhuh. Annetaan Hepalle kaikki kunnia ja kaikki mammona. Ja Heppa saa lisää itsestään sen 2 tonnia. Ja sitten Gavraili antaa sen kans tolle ja sitten annetaan se vaikka tyliin tolle. Sitten lähdetään lyömään Gavraililla. Häh? Oikeesti? Ai ja. Eka. Toka. Heal-triggeri. Oi, saa hiilata, ei! Tuleeko? Oh! Ei! Se oli eeppinen. Se oli... Mä tiedän, siis se oli oikeesti, se oli eeppinen, se oli nautittava. Siis okei, mä voitin, se oli sen takia siis se oli eeppinen, sen takia se oli nautittava. Kaikkihan uskoo nyt, kun mä kerron. Huhhuh. No huhhuh. Better luck next time. Too bad, better luck next time. Joo, no en mä tiedä, pistetään tää vaan lataukseen ja suuret kiitokset kapteenille. Haista vittu mun kone ja mun ohjelmat, kun et suostu rekordaamaan tätä kunnolla. Ja me näemme ensi videossa.